Tommi Tiilikainen, mestaruusliigaa Hollihaassa torstai-illan juhlaa Tiikerit otti puhtaan 3-0 voiton Raision Loimusta. Kaksi erää väännettiin aika tiukasti, 25-23 teille molemmat erät, sitten kolmanteen erää selkeämmät numerot teidän hyväksi. Minkälainen tämä peli tänään täällä Hollihaassa oli? Ei ollut ihan pelkkää ilottelua, mutta riittävästi kuitenkin. Tänään oli pitkästään aika vähän erilainen kokoonpano taas kuin mitä on Hollihaassa ehkä totuttu näkemään. Ja, pari erää Loimu pisti tänään itse asiassa hyvin kampoihin ja lähti ehkä heidän puolustuspelaamisesta ja voittivat pitkiä ralleja muutamia tänään. Tai pitkästä aikaa pitkiä ralleja, joita me ei onnistuttu kääntämään voitoksi. Kuitenkin erän loput oltiin parempia. Sitten kolmannessa niin pidettiin syöttövirheellä vastustaja mukana pelissä, mutta hallittiin tapahtumia muuten hyvin. Pääosin koko pelin pelasi muun muassa Jylhän veljekset Lasse Passas ja Lauri päätti hyökkäyksiä. Jos lähdetään Laurista liikkeelle, niin alussa ehkä vähän oli nihkeitä ne ensimmäiset hyökkäykset, mutta sen jälkeen niin mies sai muutama hyvä onnistumisen jälkeen aika tasaisen varmaan jälkeen hyökkäyssuuntaan. Joo, Lauri löysi hyökkäyspelin kyllä siinä taisi toisen erän puolessa välissä ollakin. Joo, Steve kävi tuuraamassa toisessa erässä. Lasse itse asiassa pelasi aika hyviä pätkiä siinä kolmannessa erässä. Hyviä onnistumisia molemmilla paljon. No tässä kun vähän tätä porukkaa kierrätetään, niin mites sanot, onko se sitä, että halutaan pitää niin kuin tasaisesti kaikkien sitä pelituntumaa yllä, jos heitä sitten tarvitaan sitten vaikka keväämällä playoff-vaiheessa, vai lepuutetaanko tässä, vai onko tämä näiden asioiden semmoinen joku yhdistelmä? Se on varmaan yhdistelmä vähän kaikkea, mutta muistutuksena esimerkiksi viime vuoden finaaleista, niin Lelu oli kipeänä ja Ropponen hyppäsi kehiin, niin siinä on varmaan ihan riittävästi perusteluja sille, että kaikkien pitää olla valmiita pelaamaan, ja pelaajat tykkää, kun ne pääsee kehiin ja mukava antaa paikkoja kaikille. No viime vuonna ennen ensimmäistä finaalia muuten vähän Ropposen kentälle veto yhtäkkiä niin jännitti, mutta voisi sanoa, että jos tänä keväänä tapahtuu sama homma, niin ei huimaisi kyllä faneja yhtään, koska Ropponen on ollut yksi niistä kavereista, jotka on tänä vuonna mennyt huikeasti eteenpäin. Että kun vastuuta tulee, niin nuoret kaverit kyllä vastaa aika hyvin huutoon. Kyllä mä uskon, että meidän kaikki pelaajat on mennyt askelia eteenpäin ja se varmasti myös näkyy tässä tulostaululla. No tämä voittaminen on teille tuttua puuhaa. Miten pidetään semmoinen hyvä vire yllä sitten runkosarjan loppuun saakka, että ollaan sitten täydessä iskussa, kun playoffit lähtee käyntiin? Vielä tokikaan ei esimerkiksi runkosarjan voitto mikään varma asia ole, mutta että vahvat merkit siihen suuntaan on olemassa. No me halutaan pitää se, että voitetaanko me aina ihan kaikkia pelejä, niin se ei ole pelkästään meidän käsissä, koska edelleen niin kauden alussa sanottiin, että sit kun joku pelaa parempaa lentopalloa, niin ne voittaa se ottelu, ja me ollaan vaan meidän ottelussa onnistettu pelaamaan parempaa lennistä. Me pidetään siitä huolta, että me levätään tarpeeksi, kun reenataan, niin reenataan myös todella hyvin ja laadukkaasti ja järjellä. Ja sitten kun playerit lähestyy, niin ollaan terveenä ja mahdollisimman tuoreena. Ja sitten treenaaminen on niin mukavaa tästä porukasta, että siellä treenisalilla viihdyttää ja se näkyy sitten aika varmana tekemisenä tuolla tositilanteessa. Me voidaan samanlaisia tilanteita tietysti, mitä tapahtuu pelissä, niin tapahtuu reeneissä ja sieltä se lähtee, että meidän pitää vieläkin niin sanotusti terottaa sahan terää siellä reenipuolella. Eiköhän kuule lähdetä terottamaan sahaa sitten kotiin päin. Kiitoksia haastattelusta ja taas kerran onnittelut voitosta. Minkä värinen saha sulla? Semmoinen oranssi on se kahva. Mulla ei ole ollenkaan. No, mulla taitaa olla toinenkin ylimääräinen. Ehkä mä seuraavan pelin tuon sulla sitten pelin jälkeen voittopalkinnoksi, mutta joka tapauksessa kiitoksia haastattelusta. Kiitos.